Siellä näkyy laaksi. Tervetuloa. Kuurimpi airia. Nää menee vielä pettiin. Kisaboxerin lähetys. Hei. Jes. Sinä toit ne. No todellakin. Onko ne oikit? Mä vittekö lähtee Ismossa käymään? Kyllä. Ne on täällä. Ne on täällä. Kisaboxer. Viralliset. Etiikat, jos on tota Aspen Mountain. Ja onko niitä pesty koskaan? Kommentoi mitä veikkaat. Kommentoi Alli mitä niin. Veikkaat. Jos jollakin niin näillä lähdet. Onko ollut aina mukana kisossa? On, paitsi viime vuonna Laakso ja... Eihän se hyvin mennyt. Näinhän se hyvin mennyt. Terve Kalle. Terve, terve. Kerropa mitä kuuluu. No tänään jo parempaa. Mulla oli tota... Vähän tuossa kuumetta, niin joutuisi kippaa yhdet treenit ja just tuli tuossa info, että tänään on treenit peruttu, kun olisi vähän sellainen ollut, että pääsee laskemaan. Kyllä se harmittaa, mutta katsotaan, jos sinne voi suksijoittenkaan mennä vetämään. Eilen ei saatu miestä tästä sohvalta ylös ja nyt on näin hyvässä kunnossa, että olisi päästy mäkeen, niin olisi tarvittu ehkä ne Kallelle ne treenit. Mutta kyllä minä silti luotan Kallen tekemiseen, koska äijä on mestari aineista. Kyllä, Kalle on badass. Huomenta. Huomenta. Mitä? Me vehtiin tässä ne yhdet ränderit ja nauriskeltiin tuolla puolelle öitä. Kyllä. Kaikki mahdolliset ien tulee jos vitsistä lähtien. Mitä laajalla ne laittaa leivän päälle? No. Ylähuule. Mitäs leivän alle? No. Alahuule. Niin, armeija ei ole käyty, niin nämä jutut. Kerropa vitsi. Mikä on maailman nopeimman taskuvarkan nimi? Veijo. Laatu vitsi. Standard Flims. Miten sillä takapenkillä, onko lämpötila sopiva? Täällä ollaan Kuurissa, Sveitsissä. Torni näkyy takana. Siitä olisi tarkoitus ollut tänään hyppiä, mutta ei hypitäkään. Vähän muuttunut aikataulu. Tänään menee suksityypit. Hepe pitää olkapäästä kiinni, eli lähdetään skeittiin. Paikallista klimppisoppaa täällä. Rollaa. Pääpäivä. Scootaa. No niin, technical director Kinnunen, kuinka korkea toi torni on sentin tarkkuudella? Puoli senttiä voi heittoa myös olla. Vähän 47 metriä ja 86 senttiä, ellei ihan väärin muuta. Kuinka monta metriä metalliputkea on? Aika monta kilometriä. Mitäs me vielä kysytään? Voidaan lähteä myös tarkistamaan, että pitävätkö nämä faktat. Mennään paikkaan tarkistamaan. Onko sulla mitta mukana? Mulla on mitta aina mukana. Täällä hyppyri sulaa. Ja vettä rupii. Mitä luulet, kuinka kustannustehokas? Erittäin. Hyppyri peitellään päiväunille. Helvetin hyvä yssi, melkein tätä pientä, sori kun... Siitä ollaan puhuttu niin paljon. Löytyyhän se Akilen kantapää sieltä. Kyllä, niin. Jumala. Ei se ollutkaan. Ja noin. No niin. Hepe, joko voidaan lähteä? Hepe! Joko lähdetään? Saatinko minä minun kengät? Hepe, annakko Renelle kengät? Se on sitä veljellistä rakkautta. Se on sitä veljellistä rakkautta. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Isoja pannoja. And then slowly turn, reach up and turn your head and as far as you can. I do totally 20, so
20? Mm-hmm. 1, 2, 3, 4, 5. That's the normal. Niin, tuntuu, että alkaa ihan hikiä tulee tässä. Ihan kuin urheilu oli. Niin, ihan kuin olisi urheilija. Yes. Hyvä. Yes. Hei, tämä. Taas on irti tuolta. No niin, lähdetäänpä steppa performanssi nyt siitä. Kuvaa tulee. Kuvaa tulee. Täällä Laaksissa majoitutaan. Kuurissa on kisat, sinne on puolen tunnin matka. Tänään sataa vettä ihan tolkuttomasti ja siellä pitäisi tänään supsifinaali olla ja skuta. Täällä. No? No? Mikä se oli yöllä, mihin lähdään? Kerro mikä homma nimi. Kerropa mikä homma nimi. Mitkä nää on? No, mä oon tämmöset yöllä laitettavat hammas. Niin. No, no oli meikä selän alla yöllä. Heräsin siihen. No, aivan jäätävässä, siis järkyttävässä kunnossa se hyppyri. Joo. Mutta sä oot tehty, siis kaikki on käytännössä sulan, mitä on ollut. Joo. Mutta ne tekee koko ajan luonta 300 kuutioa, sä oot tehty yö yli, ja ne tulee 12 tekee yöllä töitä. Mutta jos kaikki sujuu niin kuin pitäisi, niin 6.15 ylös, 6.45 tästä liikkeelle, 7.15 tuolla ja 8.00 alkaa reenit, miesten reenit. Kvalit alkaa 9.30 kaulappina. Käydään voitelu. Voitele. Viimeinen voitelu. Viimeinen. Onko he pei miettinyt, että on oikeasti kyllä aika pöliä, että tommosia järjestetään. Mut festarit on hyvä. Festarit on hyvä, mutta samaan aikaan pissi siellä säätää lunta jostakin jäätiköltä ja yrittää järjestää tuommoisia kaupunkikisoja vesisateessa. 20 asteen lämmössä. Niin. Käytännössä keskellä kesää. Kenen hyvä idea tämä oli? Otamme selvää. Palaamme tähän huomenna. Mitäs tänään menussa? Alkupaloiksi. Alkupaloiksi. Keltaista. Ja pikkuhiljaa vähän kovempaa ja nom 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 grafiitti illallinen ja siihen päälle sitten vähän herkuttelut. Mitä ruokajuomina suosittelet? Tätä on suosittelut. Elvyttää. Let's pump it up. No pump it up. Secret sauce. Soosit siellä. Mauste soosi. Tää on pakko mitä sillä kentässä sanoo. Joo joo. Ikenet. Kuiviks. Tiedätkö mitä on pohjassa? Ihan perus kynttillä, siinä oikeeta kynttillä. Pohjustit sille? Joo. Do you have a costume for this year? I do, yes. Okay. Any sneak peek? I'm not sure if I'm gonna show you guys. No. Okay. Man, René looks fast. Oh shit! Huberi on ihan piru erikoisäijä. Hyvällä tavalla, siis fiilistelen kovasti. Erilainen yksilö periaatteessa snoukkapiirissä, ei ole semmoinen perusnoukkaja. Aika usein vetää jokeripuku päällä tuolla pitkin kyliä ja sekä rinteessä että ihan kaduilla. Meikit naamalla. Meikit naamalla ja ei ole pelkästään jokeri, siinä on vaikka mitään. Nyt oli USA:lla, niin se hyppäsi tuota tietokone kädessä. Että pikaryhmistä. Ilmassa vähän asuuden lämpärille. Tää pyytteli jotakin työhommia. Mut siistiä, että on tommonen persona. Persona ja niitä tarvittaa. Grafiitti kovin voitehista. What about today? Are you gonna go see the scooter? No man, if I go see scooter I can't sleep for sure. If I watch scooter, dude, I'm gonna land on my head tomorrow, that's for sure. Tervetuloa edylliseen Sveitsiin. Täällä möyhy haisee ja kansa juhlii seuraavana vuodessa. We need your support.
No niin, kello on nyt 7.38, skuutterin keikalta tullu kotia 12.00 ja taas täällä Can You Festival. Can You Festival. Ne on nyt on siellä yrittäneet jo koko yön väsätä hyppyriä kuntoon. Siellä käytännössä koko lysti tehtiin uusiksi. Ettäpä pääsee pojat ja tytöt hyppimään. Ja lähdetäänpä katsoa, mitä tästä päivästä tulee. Joo. Tan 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 tan. Nyt on hienot vaatteet hallaan. Jep. Hanskat on niinkö? Hanskat on jo. Joo. On. Hoja homma. In mint. Men in mint. Ihan hyvältähän se näyttää. Kyllä niinku mitä muiden kommentteja kuuluu, niin on kuulemma parempi tänään. Niin se luo toivoa. Täällä vuoristo auringon alla. Ai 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 ai. Kyllä nahtii. Kyllä nahtii. Mikä sun game plan on? Eka lämpää. Ja sitten olisi kiva saada fiilikset ylle siihen alkuun. Ja sitten lähteä tekemään niitä omia temppuja niin fiiliksen kautta. Takaisin yläkerta. Onks ländätty vai ei? Vitsin lähellä Kallella oli toisella kierroksella 16 saanut. Ei tullu aivan. Mä siis otti sen alas, mutta olisi pitänyt olla cleanimpi. Kallella oli pientä laitavääntöä tuolla. Vielä laitavääntöä siellä kulmassa oltiin karvaamassa. Joo. Mut pakki päälle ja perään sinne torniin. Hyvä Rene! Rene Kanna! Se tuntui ihan hyvältä. Pikku käsi raapasu, mutta... Ei se tarvitse pikku ruopimisia. Ja noin. Kisalahit päähän ja menoks. Se on naisten karsinnat alkamassa ja Eppuha siellä lähtee painamaan. Takaisin Pasilaan. Kaksi hissiä. Toilta puolta tullaan me. Ja toilta puolta tulee he. Täällä oli niinku se jono ja porukka tuli tästä näin siihen keskelle jonoa. Meikä heitti vähän, että pojat. Saattehan työ sniikata totta kai, mutta karma is real. Kaikki oli vaan, että ja ihan hiljaiseksi metiin kaikki. Sitten meni ne taakse. Juu, no niin, peli avattu Epun osalta. Seiskaa lähtee hakemaan, kyllä se sieltä tulee. Miltä meno maistuu? Jaa. Mulla oli aika paska päivä. Mutta no, toivottavasti Epul menee paremmin. Meillä oli kahdet treenit. Eka treenit me jouduin peruu. Toka treenit kisajärjestäjä peruu. Sen takia ei ollut ihan mikään paras lähtö meikään kisaviikolle. Mutta karsintoihin sain 4 runia treeneissä. Ja sitten piti laittaa pyörimään, että... On se kova uhku. Niin. Kova luu. Kova luu. Kallella kuitenkin lasketaan kuurissa lasketut matkat metreissä, kuinka paljon se on. Ja luntakin on vain puolet tuosta, niin sulla on semmoinen 100 metriä yhteensä tullut laskettua täällä. Joo, lumituntuma ei hirveästi tullut. Tuosta.
Ja tuosta. Ja tuosta. What's up? What's up? Ei oo ikinä ollut näin hankalaa kisaa. Siis ei ikinä, mutta... Kyllä. Pekka Poudan vaikutusvalta ei tänne ylety, mutta Tuukka. Täällä alkoi tosiaan vettä tulla kuin aisaa, mutta onneksi ehdittiin karsinat vetää loppuun. Valitettavasti ei meikäläisiä finaaliin tällä kertaa päässyt, mutta sellaista se välillä on. Boarding completed. Boarding completed. Kyllä. Ei siinä. Hyvät festarit pistäneet pystyyn, että... Ja ihme ja kumma siellä saatiin snoukattuakin, että... Mukavaa olla porukalla reissussa ja... Kyllä. Ei kai siinä. Kausi alattu ja... Takaisin yläkertaan.